ollut siitä huolimatta, että siellä oli KuPSilla paljon pelaajia ja pallonhallinta. Että aika pienen liikkeen pystyivät seuraamaan koko ajan sen pallon liikuttelun, eikä isoja tiloja syntynyt mihinkään. Garcia pelaa Varmaselle, Varmanen lähtee keskittämään, Furuholm ei onnistu tekemään Timo Furuholm maalia, loistava torjunta Otso Virtaselle. Iso tila. Ja Filip Joku pelaa loistavasti tilanteen, niin itse pääsee hyökkäämään tällä kertaa. KuPS on hieman organisoituneempi, Garcia pelaa Furuholmille vasempaan laitaan, Selmanen haetaan keskeltä, menee kaikki läpi pallo, Ojala laukoo kuitenkin taivaisiin. Siinä pallo hieman yllättäen menee kaikkien KuPS pelaajien sekä myös itse ryökkäin ohi. Mika Mou Ojala pääsee laukaan. Ikään paikkaan Selmanille pallo. Tämä Mäkitalo poimi kuitenkin hyvin. Näkee Garcia keskellä, menee ohi Gabrielin. Garcia edelleen. Ojala menee oikeassa laissa. Garcia kääntyy. Vaparin paikkaa hakee sinne. Garcia ei anna vapaapotkoa eikä edes hyötyä. Garcia pelaa pallo Hoskuselle. Vasulilla paikka keskittää. Hoskunen Farmanen kääntää pallon oikealle jalalle. Hieman löysäksi. Oman tekemiseen on aika vahva. Kiinnostavaa nähdä mitä tapahtuu. Inter kuitenkin aloittaa toisen jakson räväkäämmin Garcian keskitys leijalleen. Ronisilla on siinä mielessä itselle mielenkiintoinen pelaaja. Muistan, kun oli joku 5-6 vuotta sitten, ehkä enemmänkin vuosia takaperin sitten tuomaroimassa jotain Junnu Matsia, jossa ensimmäisiä kertoja isolle kentälle siirryttiin pelaamaan. Ja muistan, kun siellä KuPSin paidassa joku upi kauheita vauhtia meni ees taas kentällä. Oli aivan ylivoimainen tuossa pelissä ja päätin, että painan nimen mieleen kokoonpanosta. Ja kannattihan se painaa. Ei sitä monta vuotta mennyt, kun Nissilä oli KuPSin joukkueen mukana jo pelaamassa Veikkausliigaa. Joten nuoresta pelaajasta asti todella vikkeliä. Ojala pelaa hyvin siihen Garcialle. Garcia kääntää keskelle, menee ohi Gabrielista, menee ohi Saksmanista. Ja Savolainen onnistuu vähän häiritsemään, eikä Garcia pitkä pystysyöttö. Kansille ja ottaa sen takaisin. Nyt revitään molempien suuntiin aggressiivista jalkapalloa. Garcia, Garcia jalalla on kyllä tämä maali! Lukas Garcia, Veikkausliiga-uran ensimmäinen maali, näkee päivänvalon ja sen näkee sen, kun ottelua on pelattu parikymmentä minuuttia. Pistetään nyt Ojalalle syöttöpissiä, koska Ojala se on. Garcia Veijemmin pyytää palloa. Garcia lähtee kuitenkin kiertämään väykkää, sen jälkeen pallo pystyy kohti Lehtosta. Lehtonen matala keskitys, jossa näissä jälkeen joku vastaan jelaa. Garcia tukee todella hyvin, tuplaa itse näissä tilanteissa. Garcia pystyy pitämään pallon kentällä, menee vielä ohi jelasta, lähtee keskittämään. Pallo menee boksiin, Chelman menee nurin. Garcia tulee siihen. Tarjoaa itseään pelattavaksi, tekee hyvin tuo apua. Tämä menee ahtaaseen väliin ja tämä avaa. Lähteä sinne Varmasen rajaheitto sitten Strandvalle, mutta ei pysty ottamaan Garciaa siinä piitteihin, ei pysty siinä seuraavakaan. Lopulta sitten Mane ja lähtee. Ja tästä pallon riistoo Garcia sitten Kanchi, Furuhan toisella puolella, Kanchi ja pistää kyllä kylmän vihreästi pallon sisään. Sieltä kuitenkin tulee sieltä keskellä, hoittaa hyvin Selininkin vielä ja pääsee vedolle, mutta veto nousee vähän liian korkealle. Vähän jälleen voittaa sen myös Garcia. Garcia hakee keskityspaikkaa, syöttää väärille ja sitten pyörii Garcia pallo boksiin. Julian Garcia takaisin väärille, uudelleen Garcia. Hän lähtee jälleen kuljettamaan palloa. Boksi tulee hienosti ankoilta Suomessa. Kävi siinä välissä Norjassa. Näetkö sä, mitä siinä tapahtuu Garcialle? Tarkka syöttö Garcialle. Garcia oikealle kaistalle. Kinetikkaa Ojala vaikeuksissa. Sitä Garcialle. Garcian nosto ja nyt haetaan kyllä. Ai kun tullaan kovaa sinne maalille. Ja lopulta sitten tästä tuomari. Ja Sasa Jovovic hakee Furuholmaa. Oi jai, miten taitavasti. Kolme JJK-pelaajan keskeltä kaarella. Yhtä vastaan lähtee nyt sitten Interin hyökkäys. Garcia
ja Furuholm, ja nyt on paikka iskämpäni 0-2! Ja Furuholm, toinen kaappi tälle iltaa, ja JJK:n taistelusta on jäämässä jälleen luu käteen. Tapparin paineen välissä, viimeisiä hetkiä mennään vielä on nää. Säkkiin ja sieltä tullaan jälleen väkisin erittäin väkevästi sinne 16 rajan tuntumaan. Loistavaa nostamaan kumma Kantsille. Ei, hyvä idea kyllä. Pystypallon puolesta kohti Furuholmi. Furuholmi saa pallon kohti lähtee ohittamaan Korsman ja nyt on paikka, mutta edelleen Orpo. Tyyma hakee Garcia, joka on hyvin pelattavana keskellä. Hakee Garcia ohittaakin vaaraan. Latinalaisen Amerikan taistelu menossa. Pallo laittaa Kanakuulis keskustaan, mutta Kanakuulis. Garcia nostaa boksiin, Grabojuu pääsee puskemaan. Hidastettu se koko tilanne. Todella pitkä pysyy kaveri ilmassa. Kyllä. Ja siinä yhtäänsä Furuholm pudottaa Garciaan. Garcia edelleen pallon kanssa. Kutsi menossa pystyy vielä. Tulee Furuholm. Garcia edelleen pallon kanssa. Saadaan pelaaja, joka pystyy just tuohon kymppialueen myös noihin pallollisiin ratkaisuihin. Ei saa. Garcia ennättää tähän palloon hyvin ja lähtee vasurilla keskittämään. Loistavaa keskitys ja kerta kaikkiaan hieno maali. Kosta Maneve tuo insisä. Kauden toinen maali Maneville ja se teki taatusti hyvää. Katsotaan nyt vielä uudestaan tässä. Vai oliko siellä... Se on nyt hänen ennakkoidensa mukaan. Nyt Garcia saa sitten siitä pallon ja nyt on paikka. Nyt tästä täytyy Kutsin tehdä! Ja Kutsin tekee sen Kutsille siitä. Viedään pallo jalasta. Garcia, nätti syöttö. Kutsi ja maata pitkin. Sieltä livahtaa pallo. Garcia, joku. Ja kaksi lahtelaispelaajaa hänen kimpussaan. Näin pyörähtää omasta miehestään irti Garcia ja lyö palloa laitaan. Sieltä tulee Varmanen kulmalipulle asti. Varmanen nousee sieltä ja kääntää pallon takaviistoon. Tuohon palloon pääsee Mäkitalo tuikkaa eteenpäin. Sauhia. Ja pyrkii pelaamaan jalkaa vapaaksi. Löytää sieltä Garcia. Garcia väkisin murtautuu vetopaikkaan. Siinä on vasta Juuttinen. Siitä tulee torjunta, irtopallo ja sitten Mäkitalo ja hänen sijoituksensa. Se karkaa. Keskitys jälleen boksiin ja Urmeko siellä taas päineen välissä. Sitten Garcia. Loistava pisto ja matala keskitys, mutta ei pääse aika paljonkin. Aivan yhtä luminen paikka. Tämä ei ole kuin Suomen lumisin paikka, kun nää nyt tulee sitten Garcia. Ja tästäkö se osuma sitten syntyy? Ei, nyt menee Garcia. Lähtee nyt sitten kurvailla omaa SP-stadionilla. Näitä karkilota jatketaan taas sitten ensi keväänä, kun Garcia tulee. Ja tässä pitää... Ja hakee jälleen jalkaa vapaaksi. Hän ratkeaa hopean bronssin kohtalo. Ja kenties ratkeaa se, kuka karsii. Ja nyt Garcia. Ja tästäkö jo on puolittainen Ivan Tatomirovic. Garcia. Tyylikkäät aratukset ja keskitys lähtee jälleen ja loistava jatkoon Timo Fuinen. Paikka Timo Furuholmilla noilta samoilta liepeiltä siirtää. Enrique katkaisee Garcia. Saa pallon tästä ja nyt olisi kaistaa Garcialla käytettävänä. Schellman on yläpuolella, Kantsi on toisella puolella mukana. Taitava argentinalainen antaa loistavan pallon Kantsille. Furuholm ja Schellman ovat boksissa, Kantsi kokeilee. Furuholm. Nyt pääsee Furuholm kääntymään. Pelaa Garcialle. Boksissa on Kantsia ja Schellmania, heistä viimeksi mainittu. Hänen joukkueelle rajaheitto. Keskitys lähtee. Nyt on paikka sillä, että laukaisi Benjamin Schellman. Ja 0-1. Tuollaisesta rajaheittotilanteesta. Onko siellä 1-3 vai 1-4 tilanne? Ja siitä sitten Benjamin Schellman nopea kääntö. Osa. Hänellä siis kortti.
lattialla, joten ihan hirveästi ei kannata nyt sitten enää vastustaja rapata. Nyt tulee Garcia hyvin, argentinalainen pelaa sinne oikeaan laitaan. Sieltä lähtee keskitys maalille ja Garcia menee jälleen ohi Siirasta. Ties kuinka mones kerta tähän otteluun. Palloa pystyyn, Garcia lähtee keskittämään. Tulee kansi päähän, mutta Hilander on hienosti vastassa. Yläpuolella ja sitten tempaistaan Huttiin pallosta ja peli on 1-1. Benjamin Chalmanne tempaisee pallon saman nurkkaan, minkä teki.